Suomi, terve. Nyt on saatu Pudasjärveltä erinomainen paketti tuotteita. Arctic Blue Ginia. Vähän kokkeiltu jo valmiiksi, mutta ei kuulemma kehannut toimittaa sillä niin kuin mitään huonoa. Niin se ensin koeponnissa se itse tämän pulla. Joo, eli tämä on tämmönen handcrafted, tämmönen artesaanin gini Suomesta. Ihan oikeita arktisia yrttiä ja lähdevettä käytetty tekoon. Suomessa valmistettu ja Ilomantsissa, eli tuolla Itä-Suomessa. Alkoholia 46,2%. Ja tämä on tämmönen pienen satsin tuotos. Tämä on erä numero 26. Pullo numero 6293, ja näitä pulloja tehdään tähän satsiin niin 10 500. 26.9. viime vuonna pullotettu. Tämä on hetki, se mahtava flating hetki. Puhtaan kesäsateen jälkeen Suomen koskemattomissa metsissä. Lyhin hetki, milloin hienostuneet tuoksut kosteista, arktisista mustikkapuskista ja männyoksista tai kuuseoksista hyväilee sinua täydessä harmoniassa. Me halusimme tallentaa tämän hetken. Ja sitten se on tässä pullossa nyt talletettuna, että minä voisin nauttia. Minä kyllä tiesin hetkeä, se on oikein mukava hetki. Kaikki alkuperäiset ja erittäin herkät aromit arktisista mustikoista on nyt tässä giniissä. Ja että just siksi se muuttuu hieman semmoiseksi sumuseksi, kun se sekoitetaan tonic-veteen. Ja tämä premium gini on ylpeästi tehty Jaakko Sorsa ja Asko Ryylisen toimesta. Master Chef ja Master Distiller. Arctic Brands Group. Okei, kuulostaa erittäin hyvältä. Ja tähän toimitukseen kuuluu myös katajan oksia ja katajan marjoja. Niin minähän teen näistä semmoisen hyvän mikstuurin nyt tänne. Rakellaan tuonne pohjille vähän, se on hämähäkkikin mukana, mutta se ei haittaa, se on proteiini lisää. Noin neulasia heitellään sinne pohjille vähän ja tehän mä saan tuolta kätevimmin nuo marjat tuolta pohjille. Tämmönen superpaukku oikein. Laitapa vielä pikkusen oksaa, melko vähän tuli tuohon noin. Vähän enempi jo, ehkä tämmöstä vihreämpää, niin jos se olisi aromikkaampaa. Ja sehän on selvä, että kyllä tää nyt lähtee kilvoittelemaan tähän parhaamman makuisen viinan etsintähommaan. Ei tämä, tästä ei paha makuista, mä veikkaan niin ihan helppoa. Sais. Korkki on tämmönen synteettinen korkki. Ja ton verran laitetaan nyt. Tässä vähän aikaa huljua tossa. Sitä voi vähän nuuhkia. Hyvällähän se tuoksuu. Paljon kinille ja sitten tämä katajamaria. Ja tämä neuloshomma niin tuo tähän todella voimakkaan aromi. Tuoksuu täältä ihan suoraan tästä. Tässäkin on
On se tuoksu, se on paljon mienompi. Eli kyllä nämä tuoreet okset tuo tähän todella paljon. Ja tämä on sikäli mielenkiintoista, koska mä oon karanteenissa. Olen altistunut koronalle, joten no, tämä tuoksu on ihan hyvä merkki, että mulla hoksottimet toimii sen verran vielä. Ehkä on vielä toivoa. Joo, mutta nyt maistetaan. On kyllä erittäin erittäin syvä tämä maku ja en ole kyllä näin hyvää kiniä ennen kertaakaan juonut. Ei olisi ehkä pitänyt kyniä oksaa parempi, että se on niin kokonaisena tuolla. Käy se näinkin. Joo. Nyt kyllä täytyy pulaisarvimiestä kiittää, on erittäin hyvä. Tämä on erittäin riittosa paukku ja tästä niin tulee tosi niin monipuolinen tämä makumaailma. Jos kerta kaikkiaan niin mettäinen maku voi olla ja sillä niin just hyvällä semmoisella syksyisellä tai sateenjälkeisellä tavalla. Ei ole semmoinen niin helteessä tuoksuva mettä, vaan se on semmoinen niin raikkaampi. Joo. Parhausasteikolla niin tämä on kyllä niin omassa luokassaan 4/5. Moro. Kiitos paljon, Veikka.